Kerran keikku terveystiedon tunnilla, mulle laitettiin siitä merkintä. Arva kuka, se vittu alistuva. Kerran opin portaille alkoi kirjoittaa lapun nime. Sille suututti ja se lähti menee. Kerran kirosin tunnilla, pistää pörisee ihan turhista. Sano sutas voi puhdistaa. Käytätkö paljon bussia, kun ne mustat lääkärit haluut sua nussia? Ulospaketti pussissa ja asu vielä slummissa, mut on varma hauska juhlissa. Rekki on sulle tosi rakas, sun naama tuo mun munan alas. Sulla on varmaan housussa aikamoinen puska. Se on varmaan sun miehelle aikamoinen tuska. Runkatko jotain vittun kirjaa? Ei nyt olkaa hiljaa. Hiljaa. Halu grillaa, pitäis ottaa pirkkaa, chillaa vetää vispaa, nyt sit vittu turpakin. Tää muikkeli koht liekehtii, tullessa ollaan, osuuko sun pää johonkin tolppaa? Menikö ulos vaan polttaa, mihin tää haju sua johtaa? Muistuttuat mua kinkusta, saitko ees koulutodistusta? Saatiin levysopimus, lahjoitettiin sulle kuolin todistus. Puhut nekereistä, miks se dealereistä? Ei sulla oo mitään titteliä. Miks vittu kosket mun pippeli?